Vähän saa sen tuosta perän kiinnityksestä. Niin on meinasit tosta siitä just ei vedä niin, ympäri. Joo. Noin vetarit roikkuu tuolla maassa, niin tehtiin tämmönen pikku patentti, että laitettiin tonne väliin noin, niin sitten ne pysyy ylhäällä noin. Vetarit tuolta nyt ei osu maahan. Ja se laitettiin tommoset. Tommonen. Anna mennä vaan! Siitä Camper Kingin tukivarret. Kauan nää kesti nää Camper Kingin tukivarret, saa kuulla. Ne oli ihan kova tava. Työnnetäänkö me sitä nyt? Mistä? Vittu täällä on kylmä. Täällä on varmaan joku... Palkaan täällä on pakkasta. Varmaan 20. Ei, tää on 7 asti. Se tuntuu vitun kylmältä. Kokeillaan syvänsä. Joo, mä laitan nyt rekin pois, kun meillä ei oo kameramies jossain tuolla sisällä vittu lämmitteles. No niin, nyt se on sisällä. The next day. Tosta testaat sitten tolla ilmeellä toimiiko se. Kyllä se toimii. Hyvä. Joo. Mikäs seuraava? Jarrut. Kyllä siinä on Joo. Kyllä. No joo, täällä me ollaan taas Sorrinkaa pajalla ja mä oon saanut Nissaniin vähän tukivartta kiinni ja takaiskarikin on paikoillaan ja sitten mä oon takapuskuria vähän sovittanut ja sit mulla on täällä, tässä nyt on tää puskuri edessä, mutta no niin, saanut tonne etuvakaajat ja sitten hammastankoa sun muuta sinne kiinni ja sitten joo, ei tässä ihmeempiä, ihan ok näköiset. Noita nyt ei tietysti näe enää sitten seuraavan kerran kuvasta, kun on paskaset ja nostaa auton ylös, mutta sitten mulla on täällä projektina, että saa noi pallonivelet istua näihin jalatukivarsiin, että siihen saa vähän maalia poistaa ja ei nyt sille mitään ihmeellisempää. Tosta nyt vähän näkee öljypohjaa. Kuinka se mahtuu oleen siellä. Se nyt ei ihan tuu noin alas. Miltä se näyttää, mutta kyllä siitä on pakko ottaa vähän pois, että se mahtuu tänne.
Tai jos tollasen moottorin meinaa tänne laittaa, niin on sitä pakko vähän muokata. Tosta mä otin niinku tohon anturiin asti pois. On se joku 15 milliä. Sitten pitää se imuputki lyhentää saman verran ja kattoo saako hitsarin se hitsattua. Ja moottoriin on nyt laitettu toi M54 P30 imunokka ja uudet nostajat. Ne nyt ei paljon maksanut ja oli kumminkin tässä auki. Sitten on uudet laakerit alakerras. Mä nyt vaan katsoin, että onks ne kunnos. Ei niissä ollut mitään vikaa, mutta ne nyt oli auki, niin laittaa uudet samalla. Vauhtipyörä otti vähän itteensä. No se on nyt ruostunut tossa. Se on ollut kostees, mutta kytkilevy suli siihen kiinni syksyllä. Kai se kun vaihtaa uuden levyn ja ehostaa ton pinnan, niin on vielä ihan hyvä. Tässä on romulohkosta tehty tommonen jiki tuohon. Tossa on niinku suurin piirtein missä se oli se alkuperäinen paikka tuolle sihdille. Tosta nyt vähän näkee. Tohon kohtaan mä oon sen muokatun pohjan jättänyt. Ton verran siitä on lähtenyt pois. Voinko kertoa tosta vähän? Siellä on kierretappi. Sitten tehtiin reikä vaan toiseen kohtaan. Toimii. Aina ei voi onnistua ekalla kerralla. Joo. No niin. Tähän voi uusio käyttää 4. Tää pitäis vaihtaa kuulemma joka kerta kun käyttää irti, mutta tää on nyt 2 kertaa käytetty. Kyllä se menee vielä 3. Pitää vaan katsoa, että siellä ei oo mitään... Okei, miten se niinku katsotaan se venymä? Et se ei oo venynyt eikä oo mitään hiusmurtumia tuolla. Pitää vaan niinku tarkasti katsoa. Joo, okei. No. Kuinka on? En mä kyllä näe mitään. Nopeapuolimman näköistä. Ei mut oikeesti voi olla. Mutta sinne ei saa, vittu taakse ei kyllä mene enempää. Tää ei pitäis laittaa overfenderit, että leikkaa. Mut ne tulee. Tulee. No joo. Millaiset ne on tässä, jos niinku tästä eteenpäin, tästä vähän? Tää vauhtipyörä on nyt hiomakivellä hiottu puhtaaksi. Sitten on vielä tää paine-asetelma. Siinä nyt on vähän vielä jälkeen. Joo, ei tosta perästä oikein löytynyt mitään
vikaa muuta kuin, että tää backlash on tuplat mitä sais olla. Ei se nyt pitäisi olla mikään vakava asia, että laitetaan takas kiinni vaan. Mulla on vielä toinen perä sitten, jos toinen räjähtää. Tai sitten mä remppaan sen toisen perän ja laitan se sitten joskus kiinni, mut nyt toi saa kyllä mennä. Mut kone ne on melkeinpä jo uudestaan kasas. Kiinnikkeet on kiinni ja sitten taas Screamerin tämänkin nyt voisi tehdä vähän asiallisemmin, ettei tarvitse tällaisia pitää täällä. Vedin nyt hiemakivellä ja sellaisella laikalla tän läpi. Ei tunnu sormeen enää mitään. Pitäisi olla tarpeeksi hyvä. Ei ole nyt putsattu tietenkään, mutta Tää ei oo mun takaa. Täällä kokeillaan M52 Supraa. Tehdään uudet moottorin kiinnikkeet. Menee hyvin. tonne, sit siellä on mutteri sisällä. Sit pidät sitä mutteria alttapäällä ja kiristät sen laakeria vasta. Tää oli kyllä vähän helpompi siinä TikTokissa. Nyt meni ohi. Vittu ei vielä. No. Oi vittu. En oikein uppoa enää toi hylsy tonne. Ei. Lenkkiä vain. Noin. Tai sit vaan ostais oikein työkalu. Mut sehän maksaa. Mm. Niinku ajomatka. Ostetaan tommonen. Katsotaan tulee 30 sekuntia. Niin, vanha tossa. No niin, tuli savu pihalle ja Pitäisikö se näyttää? korjaaja on valmiina. Pitääkö se pohja näyttää? Mä voin avata. Joo, avataan se vielä. Daddy. Tommonen. Vittu kun sitä ei saanut videolle. Oli tullut uudet tukivarret. Tilattiin Pokonkaan yhdessä, niin tuli nää Driftworksin etualatukivarret, säädettävät. Nää on aika hyvän näköiset. Ja sitten ei oo vielä tullut, mutta mä sain kumminkin jostain syystä nää tuli jo. Että nää on niinku ne yhdet tukivarret tonne taakse, mutta tästä puuttuu vielä vaan se, että ne tulee sitten toisessa toimituksessa. Ne itse tangot sitten noihin. Täällä on sitten kunnon
Lego-palapeli sitten. Mutta aika hyvän näköiset kyllä. Ainakin tuntuu tosi laadukkaalta. Tosi hyvän näköiset. Mikä tohon tulee? Tähän tulee se... Tää tulee... näin. Niin sitten tää tulee tähän. Niin kuin tähän. Joo. Mut joo, kokeillaan laittaa. Eikö ne tuu tohon päähän ne mitä sä sait? Nämä. Ei, ne ei tuu tähän, nää on toisiin tukivarsiin. Tähän tulee sitä... Joo. Kun nää on uniballit. Tosiaan Sorri on käynyt vähän shoppailees. Siinä on uutta kampuraa ja pakosarjaa ja toista M52 lohkoa, mäntää ja kankea. Näytän vähän sen. M50 veivit. Mä en muista mitkä männät nää oli. Oliko ne TUsta vai? Joo. Mistä? Mut tosiaan kun tää Sorrin daily, minkä se teki viime talvena, niin tästä puuttuu ehkä jotakin tästä autosta. Vittu, laitan se kiinni, että sieltä ei muuten... Puuttuu jotakin, kun täällä tää mylly ei oikein... Siinä puuttuu ehkä vähän jotakin. Että jos se moottori laittaisi vaikka tänne sitten kiinni. Se tapahtuisi varmaan tossa kesällä ehkä, jos on aikaa. Et mietittiin, että tehdään semmonen video, että laitetaan se M52 tänne ja sitten, että mitä se niinku about tulisi maksaa tommonen swappi ja sun muuta. Että tehtäisiin yksi semmonen koko pitkä video siitä, että... Mahdollisimman halvalla, mutta järkevästi. Niin, kyllä. Ei sinne tarvi mitään takohiluja laittaa. Joo, että semmonen pieni videoidea tässä ollut mietinnässä, jos tekis semmosen. Joo. Palata